Arvoisa puhemies, Eurooppa tarvitsee lisää osaavaa työvoimaa muualta maailmasta. Ja tähän tarvitaan nykyistä nopeampia ja sujuvampia väyliä. On hyvä ja tervetullut askel, että nyt sinistä korttia uudistetaan. Tiedämme, että tähän saakka sen kriteerit ovat olleet niin korkeat sekä osaajalta vaadittavan koulutustason, palkkatason että työsuhteen osalta, että sinistä korttia on käytetty todella vähän ja harva edes tietää sen olemassaolosta. Toivon mukaan nyt uudistettu sininen kortti toimii paremmin ja se on todella sellainen sujuva, nopea, tehokas väylä saapua töihin Euroopan unionin alueelle silloin, kun kyseessä on korkean tason osaaja. Meidän on vähennettävä myös tähän liittyvää byrokratiaa. Täällä tuli jo esiin, että monissa jäsenmaissa kestää tällä hetkellä kuukausia, jopa yli vuoden, ennen kuin saa työluvan maahan. Ja nyt tässä suhteessa sinistä korttia pitäisi kyllä pystyä nopeuttamaan sillä tavalla, että sitoutuisimme jäsenmaissa siihen, että muutamassa viikossa sinisellä kortilla tulleet hakijat pääsisivät mukaan työmarkkinoille. Se olisi tehokas tapa uudistaa työhön pääsyä.